lähellä, mutta lipsui käsistä. Millainen maku jäi? Paska. Samanlainen maku kuin Rönnin pöksys on tällä hetkellä. Haju. Eli luvalla sanoen, niin et ole todellakaan tyytyväinen tuomaritoimintaan? No en todellakaan ole tyytyväinen. Että jos tämä peli on ratkaistu niin kuin kaksi joukkuetta vastakkain samalla säännöllä, samalla tulkinnolla, me olisi voitettu tämä peli 1-0, mutta Rönni päätti jostain syystä sitten muuttaa vähän linjaa siihen kolmannen viimeiselle minuutille, antoi meille kaksi jäähyä sinne maaturin jokereille 6-4 vastaan, ja käytti hyvin, ja se heidän vikansa on. Käyttivät hyvin hyväkseen, ja sitten taas muutti linjan sen jälkeen jatkoerään, että totta kai se harmittaa. Hyvä, päällimmäiset tunteet. No tässä ei varmaan se kirjoilla tässä lähetyksessä, sanotaan, että piip, kun pientä oravaa. Niin, se oli lähellä, mutta kuitenkin niin kaukana, mutta saapaat jalassa lähdettiin. Kovin kaukana kyllä ollut, jos ihan rehellisiä ollut, sillä aika helvetin lähellä. Rankkarikissa se oli yksi torjunta tai yksi maali, se olisi ollut siinä, mutta kai laukaisia jälkeen, mutta ei vaan, kelvannut. Oletko kuitenkin tyytyväinen siihen, miten Leijonat tämän homman taisteli? No joo, totta kai kaksi jälkeenmäistä erää, kolmas varsinkin ja jatkoerä, niin oli erittäin hyvää mieltä. Neljäs sija tässä turnauksessa, minkälaisen maun se jättää, on suuremmassa kuvassa? Ihan on ihan perseistä. Ei vaan neljäs sija, mitä se on, ei mitään. Näin just, nyt ei muuta kuin sulattelemaan, kiitos. Okay. Mäkin maajoukkue lähti Leijonille terveiset, että minkälaiset juhlat pannaan pystyy mäkimiesten kanssa, jos ja kun kultaa tulee Leijonille? Ei vittis mennä asioita edelleen, mutta että kyllä mä uskon, että ne varmaan mäkimiehet tuntien ja tietäen, niin pojat vetää aina täysillä, että on sitten kyse mäkihypystä taikka jostain muusta, niin se on sata lasissa ja ne on varmaan aika kosteet juhlat, mä uskoisin näin. Ja kyllä tietenkin kiekkoilijakin siihen pystyy siihen haasteeseen vastaan, mutta NHL-pelaajat varmaan aika nopeasti lähtee kyllä omiin seuroihinsa, että tuskin siinä mitään semmoista juhlaa tässä tulee, mutta tietenkin ensin ne juhlat pitää ansaita, että sinne on jokunen treeni ja jokunen peli vielä tuossa niin matkaa, mutta totta kai tavoite on, että semmoiset pystyisi järjestämään. Päävalmentaja Jukka Jalonen kävi ottelun jälkeen todella kuumana. Mitä sä sanot sille nyt, kun on tapalla keukassa? Vittu meni hienosti. Kyllä se niin koville ottaa, että joukkue kuitenkin tekee töitä todella hyvin ja hyvällä asenteella ja taistelee ja yrittää. Ja sitten joku paskoo housuunsa ihan niin kuin suoraan sanoen, että jos se vielä tänä vuonna viheltää, niin sitten tässä systeemissä otetaan vikaa. Ehkä muualla vielä aikaa sen jälkeen. Ei voita Riihimäkeä. Tuo lento hieman myöstyi. Mikä siinä oli taustalla, tiedätkö? No siellä oli varmaan jotain, oli niin paljon tavaraa tulossa ja muuta, niin ei saanut ladattua koneita täyteen ja muuta. Että varmaan ihan perussyy, ei mitään ongelmia muuta. No se on just näin. No mites pari vuotta sitten puhuit aika paljon vähän tuosta NHL-unelmasta, niin mitä mieltä nyt olet NHL:stä? Onko realismia, haluatko vielä, onko palo NHL:ää valmentamaan? No mä miettin totta kai sitä, että jos joku kysyy sieltä, että mihin rooliin tai muuta, mutta seuraavien on tässä tullut pärjättyä, että muiden kanssa, että en mä nyt, ei mulla ole mikään pakko mennä NHL:lle, että hienoa olisi tavallaan päästä, mutta että kun mä siellä pystyisin valmentamaan siellä täysin paremmin kuin suuri osa jää nykyään olevista, mutta että jos joku pyytää, niin ruvetaan viestiä.